Haluaisitko jotain tiettyä lahjaa tänä vuonna? Toivon joo, mutta nyt on liian myöhäistä. Onnenpyörä pyörii! Yksi arpa kolikolla! Hän taisi nähdä sinut. Hä? Äiti! Nalle oli maailman ihanin. Se on elävä. Minua odottaa isommat asiat. Siksi sen, joka mut voittaa, pitää olla rikas. Olet kuitenkin vain pehmolelu. Yksi kiitos. Mutta missä Nalle on? Eräs mies voitti sen. Oikeasti? Halo? Onko siellä joku? Tule, hali. Anteeksi, pulla. Olen Nalle. Älä kuvittele kaikkea eläväksi! En käytä enää mielikuvitustani. Minusta tulee uusi ihminen, lupaan sen. Sinut on tehty halattavaksi. Mitä on halaus? Et tiedä, mitä halaus on. Se on Nalle. Menen hakemaan sen. Aiotko varastaa Nallen? Hiljaa! Halo? Varovasti nyt! Äkkiä piiloon! Yritän miettiä laatikon ulkopuolelta. Olipa hyvä ajatus, Nalle. Mulla on päässä muutakin kuin vanhuva. Missäköhän Nalle mahtaa olla? En tiedä. Toivottavasti se viihtyy siellä, missä on. Tuo on aika korkealla. Ei, tää on ihan helppo juttu. Katsotaas. Okei, mene sinä vaikka ensin. Hyvä on. Vapaus, täältä tullaan. Olepa hyvä. Onko tämä halaamista? Juuri sitten.